Millaisia palveluita teillä on tarjolla siihen, jos vanteisiin tulisi kolhuja tai jonkinlaisia naarmuja? Vannevelhot pystyy kunnostamaan vanteen täysin uudenveroiseen kuntoon. Esteettinen syy on useimmin se syy, miksi vannetta lähdetään korjaamaan, mutta sitten toisaalta siinä on myös tällainen tekninen puoli, eli kun vanne naarmuuntuu, vanteen pinnasta lähtee pois maalikerros, joka suojaa sen alumiinin. Ja jos alumiini on paljaana alttiina ulkoilmalle, niin se vanne lähtee hapettumaan, eli alumiini hapettuu. Ja siihen vanteeseen käytännössä kaivautuu reikä, joka voi aiheuttaa sitten jopa rengasvuotoja. Me on tehty sellainen aika suoraviivainen prosessi tähän vanteen kunnostukseen. Asiakas ottaa meihin yhteyttä joko rengasliikkeen tai suoran kontaktin kautta ja lähettää meille kuvat vanteistaan tai tulee paikan päälle. Tehdään kustannusarvio kunnostuksesta. Jos asiakas päätyy sitten vanteen kunnostukseen, niin vanteet tulee meille. Ne alkutarkastetaan ja siitä sitten lähtee vanne kunnostukseen siihen prosessiin, kun se on sille vanteelle tehtävä. Me aina pyritään hakemaan kustannustehokkuutta ja nopeutta ja olemaan myös sitten rehellisiä asiakkaalle, jos ei kannata lähteä kunnostamaan vannetta.